Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. AMD:n uudet 1440p-pelaamiseen suunnatut ja reilun 500€ hintaiset Radeon RX 7700 XT ja 7800 XT-näytönohjaimet saapuu myyntiin. Ja ne on heti tuoreeltaan meillä IoTechin testissä. Ensisijaisesti nämä kilpailee Nvidian hieman kalliimman GeForce RTX 4070 kanssa. Tutustutaan tällä videolla näiden uusien Radeonien ominaisuuksiin ja ajetaan testit. Sitä ennen sanaa tämän videon sponsorilta, AOC:lta. AOC Agon Pro AG2766ZD on 27-tuumainen OLED-pelinäyttö 1440p-resoluutiolla ja 240 Hz virkistystaajuudella. Ryhdy lopulliseksi legendaksi. Vasteaika on uskomaton 0,03 millisekuntia. 3 vuoden OLED-takuu, Light FX-takavalo, eSports-jalusta ja näyttö on HDR10 ja G-Sync yhteen sopiva. Red Dot voittaja 2023 AOC Agon Pro AG276 QZD. Nämä molemmat Radeon RX 7700 XT ja 7800 XT perustuu Navi 32 grafiikkapiiriin, joka on 60 CU-laskentayksiköllä hieman pienempi kuin 7900-sarjan näytönohjaimen Navi 31. 7800 XT:ssä on 16 gigatavua näyttömuistia 256-bittisen muistiväylän jatkeena, ja 7700 XT:ssä on karsittu hieman grafiikkapiirin laskentayksiköitä, ja näyttömuistia on 12 gigatavua 192-bittisellä muistiväylällä. 7800 XT:n tehonkulutus on 263 wattia, ja 7700 XT:n 245 wattia, ja AMD suosittelee näille 700 wattista virtalähdettä. Tämä 7800 XT maksaa AMD:n omassa verkkokaupassa 558 €, ja suomalaisilta jälleenmyyjiltä näytönohjeen valmistajien omia malleja saa 590 € ylöspäin. 7700 XT on hinnoiteltu jälleenmyyjillä 530 € ylöspäin, ja meillä on tämä 550 € hintainen Sapphirein Pulse-malli. Vertailun vuoksi Nvidian GeForce RTX 4070 on hinnoiteltu alkaen 650 € ylöspäin. Sitten suorituskyky. Molemmat Radeonit on suunnattu siis 1440p-pelaamiseen, ja vertailukohtina meillä on tällä videolla Nvidian leiristä GeForce RTX 4070. Ja AMD:ltä mukana on 6750 XT, 6800 XT ja 7900 XT. Kattavammat testitulokset ja enemmän verrokkinäytön ohjaimia löytyy IoTechin kirjoitetusta artikkelista, johon linkki videon kuvauksessa. IoTechin testeissä 7800 XT:n rasterointisuorituskyky oli lähes kaikissa peleissä 10-20% suorituskykyisempi kuin RTX 4070:llä, joka puolestaan oli hieman, eli pääsääntöisesti vajaa 10% suorituskykyisempi kuin 7700 XT. Uudessa Starfieldissä, joka on bundlattu AMD:n tiettyjen näytönohjaimien ja prosessoreiden kylkiäisenä, suorituskyky oli erittäin rajusti kallellaan AMD:n suuntaan. Säteenseurantakäytössä DLSS-3 avustuksella RTX 4070 oli ylivoimaisesti suorituskykyisempi kuin Radeonit, ja tilanne todennäköisesti säilyy samanlaisena jonkin aikaa, sillä ensimmäinen AMD:n FSR3-ominaisuutta tukeva peli Forspoken saa päivityksen vasta tässä kuussa.
Tehonkulutuksen saralla GeForce RTX 40-sarjalaiset ovat huomattavasti energiatehokkaampia, ja RTX 4070 kokoonpanon tehonkulutus oli 100 wattia alhaisempi kuin 7800 XT:llä ja 75 wattia alhaisempi kuin 7700 XT:llä. AMD:n omaan jäähdytykseen perustuvalla 7800 XT:llä grafiikkapiirin lämpötila oli hyvin kurissa, mutta jäähdytys oli hieman äänekkäämmästä päästä. Safarin 7700 XT pulsella grafiikkapiiri toimi viileänä 61 asteisena ja melutaso oli hieman hiljaisempi. Ylikellotustesteissä 7800 XT:n suorituskyky parani noin 10%, kun power limit -rajoitus nostettiin maksimiin eli 15% ja grafiikkapiirin käyttöjännite alivoltitettiin 1,15 voltista 1,025 volttiin. 7700 XT:stä saatiin puristettua noin 5% lisää suorituskykyä vastaavilla toimenpiteillä. AMD ja Nvidia ovat nyt molemmat julkaisseet käytännössä kaikki Radeon RX 7000 ja GeForce RTX 40-sarjan näytönohjaimet markkinoille. 7700 XT ja 7800 XT on hinnoiteltu rasterointisuorituskykyynsä nähden kilpailukykyisesti verrattuna tähän GeForce RTX 4070:een, mutta säteen seurannassa tulee turpaan varsinkin DLSS3:n myötä ja pahasti. Nvidia onkin jo ehtinyt viilaamaan muutaman kympin pois 16 gigatavun RTX 4060 Ti:n hinnasta, ja nyt nähtyjen tulosten perusteella voisi olettaa muutoksia myös tämän RTX 4070:n hintaan. Kerro kommenteissa, mitä mieltä olet uusista Radeoneista, niiden suorituskyvystä ja hinnoista. Jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukku, ja jos tämmöiset suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä meidän kanava. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!